Eikö? Kyllä. Joo. Noniin, sitten ready. Muistakaa savut. Muista näyskä ilmo. Ei näy. Yksi potattu. Vakainen rekan takana. Savuttaa. Mene. Yksi pois takaa. Mene. Minus 1 tallista. Yksi siirtyy sinne taakse. Joo, tiedän. No niin, mulla Se ei oo eilen. Ossu liikkeelle. Äijä down. Autotallis jätkä. Sain. Viimeinen enää. Havaintoja. Ei näy. Ei oo. Ei tossa se on ihan hossu vieressä. käsiaseen sai sen. Hyvin meni, hyvä voitto siitä ekasta rundista. Kuvat. Teki sinne bensikselle. Joo, hyvä. Se oli ihan hyvin, Antti. Jos sä justiin tuut siihen takimaisen, ehkä se on hyvä, että sä jäät vähän kyttää sinne niin, ja mä menen ekana muna pystyssä. Tosi hyvä. Nyt taas pistää sitten Cobran päälle. Joo. Sitten mennään täysiä ykköselle, eikö? Kuitti vaan vaihan vaan. Flashit. Joo. Antti, muista smoke. Joo, kyllä. Näyskä, muistatko sun oman paikan? Juu, kiikarin kanssa. Hyvä. Ojis. Joo, muistan. Hyvä. Varmistaa Antti nyt vielä, että sulla on se M18 smoke, ettei sulla niitä vanhoja. Joo, valmis. Hyvä. Kaikki valmiina? Ja loista Kyllä. mitään muuta kuin smoke. Kaikki valmiina? Valmis. Kyllä. Noniin, readiks. Move to that hostage! Sit mennään. Yksi meni kakkosen taakse. Kuitti. Smokettakaa. Ei näy kiveä. Leittikki ovella. Yksi takaovella. Rudi valmiina. Joo, valmis. Mennä. Antti Here comes a valmis. flash Kiven grenade! takaa. Flash! Osu flashui. Me vaan. Ei nähnyt mua sen Flash jälkeen. grenade! Joo, me vaan sinne omaan paikkaan. Kaksi pois. Vaihtari, kuolin. Siirryn. Kaksi äijää nurkalla. Bensiksellä. Kaksi äijää siellä nyt nurkalla. Siellä kakkosen takana. Ja yksi on bensiksellä. Uidu. Tule hakee. Arvoisa, mene kiven takaa. Mene kiven taakse. Take fucking that! Ottakaa valokuva. Nyt sitten, mitä näyskä sulle kävi siellä? Mitä tapahtui? Mä sain hitmarkin tallista tulee se ja yritin ampua Glockille perään ja sit se tuli sieltä sisältä ampumaan mut. No pitääkö sun ottaa assaltti vai haluatko vielä kokeilla tolle? Nyt pitää heti tietää. Mä voin kokeilla vielä. Ykkösellä sitten, samalla lailla. Joo, mut tultiin hakee sieltä Hossun luota. Mistä sut haettiin? Se tuli siitä ovesta. Siis sitä etuovesta. Joo. No, mut sunhan pitää katsoa sinne aina ensimmäisenä. Joo, mä katoin siihen, mut mulla oli aimi vituilla. Noniin. Uudestaan sitten. Niiltä tippui yksi. Okei. Joo. Ei se mitään, ne kyllä ne... Otetaanko vaan rediksi? No ne hoitaa. Me pannaan rediksi ykköselle, mennään samalla lailla. Kyllä ne laittaa sitten itse sen rediksi, kun ne haluaa pelata tämän matsin. Mä sain sitä kaksi, mä otin yhden vaihtarin sitten siihen viimeisenä ja valitettavasti. Mutta ei se tolla lailla voi kaatua koko homma. Siellä oli koko vitu jengi oli siellä mun nurkalla, että se pitää pystyä pitämään sitten se homma hallussa. Mä en ymmärrä miten sit tuli hitä. Ne ois kautanut ton mun linjan tossa noin. Ne yrittää ampua mut kun mä menen sinne. En ihan tiedä. Uudestaan. Meistä otettiin spotti! Keskeltä otettiin spotti! Pysähtykää, ei lähdetä hyökimään vielä. Iso kiven takaa sniperi tai joku tai hitmarkin. Joo. Kaakkosen takana kattoo midille. We
Recover that hostage. Mä veikkaan, että meidän kannattaa ehkä lähteä tonne kakkoselle. Mä en oo ihan varma. Joo, sniperi Joo, tuolla jokin takana. ykkösen takana. Sniperi autolla. Tulee granaatti mua kohti. Sniperi ison kiven takaa ja yksi äijä. Joo, sillä on 2 äijää. Sniperi ja sitten assaltti. Ja yksi on bensiksen. Lähdetään hakee kakkosta päin. Pikkuhiljaa, nyt väsytystaktiikalla jätkät, väsytystaktiikalla. Tallissa. Lähti yksi. Vitsi. Yksi on kakkosen välikössä. Ja yksi on teidän vieressä. Miksi mä vieressä? Se on siinä vitun portin takana. Hyvä. Kakkosen välikössä ei edelleen. Meidän puolella, longin puolella. Lähdetäänkö hakee? Gas station takana yksi. Sniperi. Keskellä. Varo siinä on keskellä äijä, mä heitän flashu siihen. Throw a flash. Ei, mutta tammitin takaa. Squad leader. Tammitin takaa sieltä, muurin takaa. Kuitti vaan yksin nyt täällä hossun vieressä. Se on Onko tossa bensiksellä vieressä. nyt mie? Olen bensiksellä. We're tying a hostage. Officer has hostage and needs assistance. Sain. Ampus nipua mua selkään. Hostage is exposed. Nyt Näyskä puolustaa. Sortilla menee. Siellä menee viimeinen äijä. Needs at large. Meni takataloon. Officer has a hostage. Tulee keskelle, tulee midin nyt. Provide cover to the evac zone. Midissä juoksee. Se on sun edessä. Is ticking. You need to find the remaining. Vittu, hyvä. Se otti varman tapon siinä. Älkää pitäkö... Joo, ryhmänjohtaja jännityksessä, saatana. Joo. Mä ajattelin, että mä Vittu. lähden mähmiä sen Glockinkaan, kun en mä oo senkaan vielä niin hirveen hyvää. Vittu kun nuo lähellä on, niin vittu mä jo säikähän, että nyt tapahtuu jotakin niin hirveätä vittu, että mä huuan kohta teidän korvat puhki. Mutta ei mitään hätä. Niputus, jos tulee kakkoshossulle, se tulee heti siitä ampumaan. Joo, ottakaa valokuvat. Sitten, sori Rudi, nyt pitää vaan mennä vähän nopeammin tässä näin. Ottakaa valokuvat, sitten smoket, mennään kakkoselle. Smoket niille, jotka pitää ottaa. Kuitti. Näyskä ottaa valmiuden sit sinne yhteen kohtaan. Ja vielä tarvitaan smoke on. Mä en ihan oo varmaa, että ampuuko se mut sieltä sitten kuitenkin sieltä vitun muurin takaa. Kun... Se ampui sut sieltä muurin takaa. No sit se ampui, joo. Se on Se pakko. ampui sut sieltä. Joo, okei. Mä näin kartassa. Okei. Jes, ootteko te valmiita? Kyllä. Ja ykköselle, joo. Ei, kun kakkoselle. No niin, kakkoselle kuitti. Onko kaikki on M18 smoket? Kyllä. Hyvä. Antti valmis. No niin, sitten Red Lace. Katsotaan, miten tää menee. Officer at the location. Väsytetään, jos tuntuu siltä, että ne ei päästä lävitte. Nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Ottiko spotin meistä? Throw the smoke down. Toss Ei näy some smoke. muurin takaa mitään. Piestä muuriin vielä hallus. Okei, mennä. Joo, talon takana äijä. Suspect spotted. Varo. Yksi oli tallissa. All units, officer tying the hostage. Oliko bensiksellä? Yksi pois. Tuva. Officer is moving with the hostage. Provide immediate Bensiksellä hyvä assistance. Ampu selkään. Joo, juokse. Mä meen. Jää sä pitää. Näyskää, kato toiseen puolelle jo. Mä tuun Rudin kanssa. Joo. We're down a man. Tulee midi. Lihaa eteen. Move in on that hostage. Yksi pois. Loistava. Joo, mun kävi laukauspuki vittu, oisin saanut aikaisemmin. Ei hätää. Hyvin meni. Valokuvat. Näyskä, kerro mulle sun tilanteesta. Onko se hyvä se snipu nyt vai ei? On se, mä en nyt vaan nähnyt ketään. Sun Ei pitää, sillä muurin joo. takaa ollut No kakkosella. sun pitää sanoa mulle, että saadaanko susta irti enemmän, jos sun antaa assault ja sä tulet lähemmäksi. Joo. Okei, mennään sinne ykköselle. Kuitti. Vaihan kitti. Vaihdettu. Flashit meillä, Antti savuttaa Antti savut muut valmis. fragit. Jes, mennään. Joo, mennään.
Katsotaan taas mitä ne tekee. Jos ne ottaa meistä spotin, niin sit pitää ottaa väsytystaktiikka. Inside that location. Expect extreme resistance. Ei tullut sniperi keskelle. Oi, nyt paukutti keskelle. Tullut Hei, joo, yksi vastas. Allikivellä äijä. Näitä väkiin siihen aikaan. Varo granaatteja. Väsytystaktiikka. Sniperi kukkula, mikä iso kiven takana. Joo, ne on tossa linjalla tossa ykkösen. Ei. Flashyssä se äijä sinne kivellä. Granaatti menee. 3 äijää tuo takana. Siellä on 3 äijää nyt tuo takana. 3 takana. Hitmarkki kiven takaa olevan, tai ison kiven takaa. Okei, jää sä Näyskä sinne nyt. Peri auton takaa. Näyskä jää sinne, Ojis keskellä, Antti munkaan. Mennään hakee kakkosta. Mistä Rudi menee? Rudi tulee teidän. Rudi jää keskelle. Tai joo, tuu mukaan. Ai mä kuva liian. Hakekaa se kakkonen. Mä joudun taas. Bensikseltä ammu. Liikun pensikselle. Muuri takaa! Muuri takaa ampuu. Joku vei. Aamu. Kolme. Snipu tip. Et ihan midissä yksi. Ois. They're down to their last man. Yksi enää jätkät. Joo. Noniin. Rauha. Mä tuon Essu lähemmäs. Ois. Sun vieres. Joo. Kuulee, mutta mä kuulen sen. Pitäisikö... Näyskän pitäis melkein hakea. Tuo takaa. Joo. Hitmarkki. Joo, se on siellä Täällä on kuulunut. muuri ja... Näyskän pitäis mennä hakee ykköstä. Minuutti aikaa nyt. Attention all Ykköstä. Free the hostages. We're nearly out of time. Kyllä naattikin Näyskällä. Tämä vittu kurkku. Muista et sulla on naattikin sitten. sitten- Varo toiselle! Se on nyt jumissa. Otti susta. Lähti plänkkään. Se on siinä auton takana. Se on pakko hakea hossu. Sinne. We've got an officer and tying a hostage. Back him up. Venä hela. Well done. We have a hostage. Cover our officer. Meni sitten keskeltä. Eteenpäin. Niin meni. 50 sekuntia. Meidän nyt pitää tuo kiire. 30 sekuntia. Ja varosta näitä reunaa sitten kans vähän. Varo se kivi. Sitten vaan vittu autolle, ei oo muuta. Se taisi olla midissä. Me auto toisen puolelle jo! Polvele! Pysy! Yes! Vittu! Perkele! Vittu! Hyvä Näyskää! Kyllä. Vittu hyvin pelattu. Perkele, valokuvat. Tuossa taas vittu. Mies kuunteli ja homma toimi vittu. Hyvä. Kyllä. Vitun hyvä. Saatana. Nuo näköjään menee tuohon midille joka kerta. Niinku tuohon hossun viereen, jos siellä hossu on vieressä. Pitäisikö Rudi mun ottaa vähän fragia ja sit koittais paukuttaa, jos me mennään ykkösellä. Ja mä koitan, Joo, sä heität joo. flashyä ja mä koitan paukuttaa sinne sen perään se toisen. Mä just mietin, että fragit nyt, koska se on tullut siihen sillä, että se pystyy fragittää siitä tallikiven kohdalla. Joo. Tai sit sieltä kaukaa. Muuten kaikki muut ottaa samat kitit, kun hyökätään ykköselle. Antila smoke, M18 smoke, Kyllä. Rudi flashbangit, Näyskä suojaa meitä. Näyskä osut. Eli ykkösellä. Musta osuus saatana nyt. Niin äsken mä ammuin ihan helvetisti ohi. Joo, siihen ei oo varaa.
Okei. Ykköselle mennään. valmis. Mennään. Ja se oli ykkösellä. Ykköselle. All units, command wants that location locked down. Bring those hostages. Varkaista sniperia, sattais pot. Hey, medkit right here. Siinä kakkosen kerran. Joo, pysähytään hetkeksi taas, jos tuntuu siltä. Bensiksen ovella yksi äijä. Iso kiven. Tallikiven takaa. Bensiksen ovella otti musta spotin tossa Bensiksen ovella. Mä heitän siihen granaatin tuohon Bensiksen ovella. Try this. Snipu auton takaa. Osuma, ei kuollut. 2 ykkösen takana ainakin. Lähetään vaan menee sinne vittu. Mennään vaan. Snipu hitmarkki. Heikko. Menee iso kiven, mekkä muurille. Siellä on iso kiven. Heitä toinen vielä. Talliin yksi. Kyllä. Get these guys off of me. Hostage being Auto. Joo, jos tuo hakee mua! target protection. Haki mut! Vaihtari! Se on nyt mun ruumikolla. Mene! Rudi juoksee! Got this. Only one Snipu, suspect ampu. left. Jumala. Se on viimeinen äijä! Rudi juoksee, ois! Päivään vittu! Pitäkää se kiireessä vaan! Rudi on jo... Älä moukaa nyt Rudi! Se on nyt tallikivellä! Se oli Vittu. täydellinen. Pysy liikkeessä, voi vittu saada kun säkäsotin jostakin. Vittu, no sitä ei ikinä tiedä perkele, mistä ne ampuu. Ei. Se oli niin pitkä. Hyvä jätkät! Te menitte kuolemaan. Te menitte vittuilemaan sille. Noin pelataan joukkueelle epäitsekkäästi. Mennään kuolemaan sinne. Pidetään se vitun mulkku siellä vitun paikassa. Ei se snipu, kun se on siinä. Kun mä juoksen siksakkiin, se ei osu muuhun enää. No vittu. Pari siksakkiin ja sit mä rupeen juoksemaan. Siellä oli se assaltti siellä kiven takana. Sä heitit sen flashin, se tuli kurkkaamaan, läsätin sitä päähän. Sitten kun mä tulin sen kivelle, mä ammuin siitä toisen päähän sinne vitun toiselle puolelle muuria, sinne niinku kakkosen päätyy. Joo. Et ei mitään. Sitten mä tein vaihtarissa, joka tuli autotallista, mutta ei mitään, onneksi mä sain sen vaihtarilla, että Autotallista tuli Saatiin vielä hyvin. toinen ja mä ammuin sitä selkää. kyllä. Joo, se tuli Ottakaa valokuvat. bensikset loikkas autotalle siitä välistä. Sitten Me- se alkaa kun mä... Mennään sinne ykköselle taas. Joo, otin sitä, niin tuli toinen jätkä. Ja, kaikki ready. Mennään. Juu, ready. Valmis. Hyvin menee jätkät, hyvin menee. Meillä on 5 voittoa, siihen me on pyritty. Aina hyökkäykset pyritään siihen puolivoittoon. Hostages won't last long. Hyvin menee, vitu hyvin. Free. Tää on sama paikka sniperi. Nää on reka ja kakkosen välissä takana. 2 äijää tuolla isolla kivellä. Right there. Yksi toiminta päin. Peruuttaa, se on spotissa. Se on tuolla takana. Snipu Joo. taas autolla. Joku itti. Mä käyn heittää sen granaatin tohon. 3 tyyppiä siinä nurkalla. Sieltä lähti yksi. Nyt ne hei pommittaa mua. Perään vittu. Heitä mulle help. Hitmarkki täällä ison kiven takaa olevaa. Onks Rudi valmis? On. Paukuta. Hei! Autotallis äijää vissi. Lähetä väki. Mennä. Joo, varo. Äijä. Osu. Anna mennä vaan. Se oli vastasyksy. Sain. Äijä mä kuoli sipu. Mä en tiedä mistä ampu. Mun vierestä. Snipu pois. Hyvä. Paikkaajat sinne niin. Näyskä. Hiilakkaa näyskä. Joo, heitä. Näskälä, medipek. Antti on menos. Pois. All units, you're almost there. Hyvä. Only one Joo, suspect left. Hei! Äijä pitää olla sen vieressä. Mä oon tulos. Oi sä älä mene. No, älä voissa mene. Mä katsoin, ettei tuu täältä. Täällä. Se on viimeinen äijä nyt. Ne näyttää vaan tying a sinne hostage. midille. Tiedä se spotissa. Officer en route with hostage. Ossu. Cover him. Missä se oli äsken? Se oli midissä. Midillä. Takatalo. Niinku takatalo. Se näkee sut sit nurkalta aikaisin, ennen kuin se More näyttää. hostages out there. Find and free them. Time's running out.
Pitäisikö haastaa? Vai pitäisikö kiertää kuule vaan takaa ja ottaa varmasti mennä Burgerin kautta per... Ne näkee. Ei se haittaa, ota mennä vaan. Mene vaan. Tossa sulla ei ainakaan mitään mahdollisuutta. Älä mene keskeltä. Älä mene keskeltä. Kierrä vaan ihan vapaasti. Se on minuutti 30 aikaa. Nyt Antti antaa sun pelata. Ei vittu! Ei sitä ei. Kun ei niin ei. Vittu se fragi oli nopea, se oli ihan vitun nopea. Sitten taas jätkä keskitytään siihen peliin. Kunnolla. Se otti äsken 3 äijää, toi vittu 1 vastaan 3. Et ei näin. Ihan ehkä ojiskin reilummin vaan niinku jemmaa sitten. Sä tiesit sen suunnan, olisit vaan mennyt jonnekin pidemmälle tai... Joo, siis mä ajattelin, että mä lähden siitä saman tien menee, mutta en mä kerro kissaa sano, kun se granaattelee jalkoja jokas. Joo. No, mä en halua, että siinä käy. Niin. Me ei haluta kukaan niin. Ei minäkään halua, että siinä käy. Niin. Ykköselle uudestaan. Kaikki ready? Valmis. Mennään. Kyllä. Keskittykää jätkät. Muuten hyvin menee. Ei tommosia selviä tilanteita voida vittu hävitä. To go. The hostages must be free. Rescue that hostage! Suspect must be neutralized. Sais spotin meistä todennäköisesti. Yksi on tuolla autotalle, ei itses bensiksellä. Ei. Bensikseltä ampu. Joo, Bensiksen kulmalta. Siis mistä? Ovelta. Se on siinä ovella. Got one at the gas station. Ei oo enää. Se kuoli. Joo, tallissa on How about a grenade? yksi. Ei! Selvisin. Lähdetään vaan etenemään tonne päin. Ykkösellä. No voidaan mennä kakkosellekin, jos sä haluat. Joo, Nyt pitää päättää. Ei, siellä on autotallissa on äijä, takana on äijä. Melkein päästäis kakkoselle paremmin. Mennään kakkosella vaan. Mennään hiippalla. Näyskö teki vaihtarit. Se autotallityyppi kyttää nyt tohon bensikselle. Joo. Siellä on muuri takana äijä. Onks kellään nade, savu, mitään vittu, Ei ihan mitä vaan. Mulla on smoke. Nyt se autotalli vittu piiloo. Sitten me päästään toi paskahousu haastaan tätä kaukaa. Vittu sä ampusit sieltä autotallista. Mennäänkö Antti päin vaan? Melkein se häätyy. Mä en näe sitä äijää tosta autotallilta yhtään. Jonkin ven takana yksi. Mennään päin. Otaks sä autotalli oven, niin mä menen päin tonne kauemmalle. Joo, kuitti. Valmiina? Ei. Otti You've just got ja... a squad left out there. Get the hostages. You can do it. Okei, jos te haluatte pelata vittu, niin pelataan. The clock's running down. Let's go vittu! Nyt ois aika ottaa niinku etu noihin jätkät. Viimeksi mentiin 5-5. Meillä oli äsken 5-1. Mä en haluis, että tilanne menisi niinku 5-5 tilanteeseen, vaikka me niinku hyvältähän tää näyttää nytkin jo, mutta kun meillä on niin hyvä etu. Eikö? Kyllä. Kyllä. Kakkoselle savujen kanssa. Kattokaa uudestaan, että teillä on ne oikeet smoket. Mä oon ready. Oikeet smoket, hyvä. Joo. Sitten mennään. Näyskä. Onks kunnos? Joo. Ilmoa sitten, sä äsken pätkit. Pannakaa rediks vaan. Juu.
this situation resolved immediately. Suspects won't go down without a fight. Ottas meitä. Oi, se meni siellä sivulla, älä tuu tänne päin ollenkaan. Onko ne saavut paikalle jo? Näyskö mikä tilanne? Ei näy mitään. Sieltä tuli granaattia vittu. Ei näy. Päivää! Mua ampuu nyt! Rudi Hossul. Getting your hostage. Varo Rudi, me ollaan molemmat tällä hossulla. Kolmea piirittää, varo ovi kiinni. Sai se. Tää on nyt meitä piirtää vielä vituja jätkät. Kolmea ja meidän ympärillä, kaikki on meidän ympärillä nyt. Joo, se meni tonne... Jätkät, nyt vittu piirittäkää niitä! Väijyttäkää! Ykkösen kautta pääsee yksi, näyskäs nipulla. Hostage is exposed. Officer has a hostage. Provide cover to the evac zone. Tosi välissä nyt. Mä heitän näiden Joo, se on hyvä siinä väliin. lyhyen. Tuo sitten sen mun oven sitten siitä. Sori. Saatteko sen näin? Mä tuun haastaan sen. Ei. Mä tuun hakee! Näyskö suojaa? Vittu, nyt on pakko suojata. Tulee midiltä. Jos keskeltä. Tappo mut! Ei tuo ollutkaan nyt vittu. Laser pois. On jo. Oli, no niin, nyt ainakin. Attention all units. We need to free the hostages. Ei vittu. Jeesus, vittu! Kuinka sä et saanut mua puolustettua siinä? Mitä sä teit? Mä kuulin kun joku sanoi midiltä, niin mä katsoin midillä päin ja se tuli sieltä. Ja kun se oli mun perässä koko vitun ajan. Jos mä otan hossun, niin eihän se nyt lähde mistään muualta vittu koukkimaan, kun se on mun perseessä. Tois niinku mahdollisuus ottaa se yksi voitto edes tästä, että päätäis niinku johtamaan tätä hommaa. Miten on? Ottaisko näyskä nyt sen operaattori, jos sä osuisit nyt vähän johonkin sitten kanssa sillä... Jos mennään täyshyökkäys tonne kakkoselle. Tarkoitus moket. Ota se naattia. Naatti. Joo. Nyt ei oo varaa mokata tätä hommaa oikeesti. Eikö? Kyllä. Kyllä. Hyvä. Noniin, painakaa reidiksi. Burgerin seinää pitkin sitten vittu, että ne ei ota niitä potteja meistä. Pistää ne savut, me mennään ykkösellä. Mennään ykkösellä sitten hei. Savut ja ykkösellä. Smoke! Mennään. Tallissa on yksi. Joo, eteenpäin vaan vittu. Mä koen nurkan taakse. Niin mä tippuin. Aha. Jes, hyvä duuni. Escalated. Uhuh. It's learned that a notorious methamphetamine taking the residents of the small town of Jode hostage. No niin, sitten on uusi puoli, uudet kujeet. Ja niin. Niin kuin harjoiteltiin, niin ne puolet otetaan puolustukseen, eikö? Vai haluatko joku vaihtaa? Joo. Nyt ne puolet on piettävä tässä matsissa, vittu. Meillä oli äsken 5-1 saatana. Nyt se on 5-5. Mut nyt ajatellaan, että tää on 0-0. Kaikki uudestaan. Hermot rauhassa. Onko teillä otettu kuvat muuten? Joo. Hyvä. Chillisti vaan. Muistakaa, ne naatittaa vitusti. Nää jätket naatittaa. Niin varokaa niitä. Jes. Sitten kun olette valmiita, teillä on oma kittinen valmiina.
oikeat granaatit, oikeat puukot, oikeat vitun aseet, niin sitten No valmis. Joo, ready. Ready. sit mennään, ready vaan. Nyt ei oo varaa virheisiin jätkät, nyt täysillä päin, hakkaa päälle saatana. Mä räjätän tankit niinku treeneiskin. Have a grenade, motherfucker! Drop Burgerin taakse juoksee yksi. grenade! Ei Sen vittu! takaa. Ei näkynyt ollenkaan, ne tuli Ei kadulle asti. näe ketään. Se oli tässä midissä. Ne yrittää hakea nyt ojista, se tehdään urakalla sitten. Yksi on tallikivellä. Yksi pois. Hyvä, hyvä. Ei ollut pois. Toinen pois. Hyvä oji. Ei oo, se on yksi vasta pois. Kaksi on pois. Kaksi on pois vasta. Itse saanut sitä ekkaa. Tuli räsky. Ottaa mut. Mäkin tapasin tuon salven. Tiputit. Mun puolella yksi. Keltaisen kontin takana. Snipu. Tiput. Ii, saatana taas. My advice, go at 'em hard. Good news, only one cop left. Who's gonna take him out? Totaali hiljaisuus jätkät. We're getting close to a deal. Keep the cops back. Give me some help! Oh shit. Cops are rescuing a hostage. Gentlemen, the cops are moving a hostage. Deal with it. Vittu. Ei kerin. Perkele vittu. Kuvat. Please, älkää kuolko niin vitun alkugranaatteihin. Samalla lailla. Puitti. Mappaikat. Mä vaihan tuot mun tonne longin puolelle. Joo. Enemmän. Ne tulee suoraan ottaa, mut meinaa tuoda. Joo. The cops are coming. I guess they want to act before Stockholm syndrome sets in. Fucking mess dropped! Such a lovable bunch and all. Yksi tulee sinne ykkösellä päin ainakin. Kuitti. Se on varmaan se sniperi. Lisää. Joo, Sniperi sniperi tuli nyt. kattoo tähän. Päästä ne ois vain siihen sun lähelle, että sä saat niitä helposti siitä. Joo. Fucking get him off me! Joo. Ei ole vittu totta! Nurkan taakse puolella. Sniper, look out! Oulista.
Vittu tosaan toi ovi auki, mä en sitä junnulla nyt. Yksi pois! Tulee hakemaan tallin. Hyvin sä pärjäät, hyvin sä pärjäät. Ei. Yksi pensiksellä. Laittoi menkin hyvä. Ei tarvi huolehtia. Sit ei. Sain! Sniperi midissä. Sniperi oli siinä midissä. Joo, yksi on täällä mun puolella, yksi on mun puolella. Talli edes. Toi ampuu nopee. Sniperi on elossa, eikö? Joo. Tässä on kyllä niin paska paikkaa. Tippuin. Joo, hyvä. 2-2. No pakko välillä kytää tuohon sun viereen. Bargaining chips. Just hold out a little longer. Mun puolella äijä. Täällä! Iso kiven takana! Ei, mut ammutti selkään. Keskeltä ammutti. Hyvä. Look alive, gentlemen. You've got one final cop to Tulee hakea. deal with. Se on pakko hakea ykkönen. Se hakee ykkönen. Damn it, the cops are helping the hostages. Gentlemen, the cops are moving a hostage. Mulle ei auta ollenkaan katsoa sinne midille päin tuossa, koska siihen tulee ihan niinkö... Uhuh. Ollaan lähempänä sitä niinkö... Kaistia nyt tuossa. Joo. Mene vaikka sinne ison kiven taakse odottaa, että ne tulee jätkä. Tai sinne menee kuitti. Muutama paikka. Painakaa rediksi, kun ootte valmiita. Puitti. These hostages are our ticket out of here. Make sure the cops don't free them. Dropping a medkit, motherfucker! Ykkösen näyttää taas tuleva. Sieltä tulee sniperi, tähtää tähän muuhun, en pysty Joo. laittaa Joo, sitä. ei sun tarvi kurkkia sinne, kun se tulee tarvi hakeen kurkkia sua. ollenkaan. Ja sitten kertaakaan on nadettanut sitä Antti sun takaa, että sä pysyt hyvin siellä piilossa, kun ne ei oo vielä sitä näin. Joo. Nyt on mun vieressä yksi. Tuossa ovel. God damn it, he got one of our guys! Siinä oli näyskää yksin sun edessä. Tässä mun vieressä yksi. Midin suunnasta. Ei. Molemmat. Olit säkin siinä? Vittussa mä en saanut sitä. Työsi koko Täältä tippu sniperi. No, mun puolella 3 äijää, mä kuolin heti. vittu mä sulaan. Ei nyt mitään sulaamisia. Ei te voi sulaa tämmöisissä peleissä vittu. Ei vaan vittu voi! Perkelee! Nää on vittun yksinkertaisia juttuja, mitä me hoidetaan tässä näin. Pistetään näyskä tohon nyt. Antti tuo sen auton taakse. Näyskä tulee tohon. Missä Antti on ollut ennen, mut sä et nyt mene siihen vitun nurkkaan, kun siihen se tulee se vitun granaatti, niin kuin aina ennenkin on tullut. Vaan sä meet sinne tölkin taakse odottaa ja katot sen midin. Mä tuun sun paikalle ja ottaa sen. Me vahvistaa rudia sinne keskelle. Joo. Onko paikat selkeät? Kyllä. Sitten kiitos Redia. Eli
tankkien taakse. Siihen niin silleen, että sua ei päästä ampuun midistä, mutta sä pääset ampuun midille. Sun ei tarvitse nähdä muuta kuin se vitun ovi. Ei, bensikselle. Negotiations are in progress. But don't think Rudi, jotain takapuolustus. send you any pizza. Hold on to those hostages. Nyt vittu sitten. Tappointoa päälle, saatana. Tuli smokeet näin. Tippu tulee ja... I got this guy! Spotat tuossa siellä. Vitti. Miten vangipallo. Oi vittu. Sniper kattoo tää. Have a grenade, Sitä naatisin punk ass kesken. bitch! Spotissa. Eat this grenade! Asa sitä pois. Joo, ei. 2 tulee nyt sinne Oiksen puolelle. Jätkät sitten valmiina. Antti ei tossa puolella. Sun on pakko saada se Antti sitten. Snipun käsi. Vää. Yksi tässä ykkösossu eessä. Se ovella oli äsken. Kuitti. Iso ove. Ei nyt pääs selkään! Sain sen! Näyskä paikka Antti äkkiä, ettei sen pääse kukaan isolle kivelle. Mä katon midi. Tuo ykkönen. Pakko mennä Rudi. Pakko mennä. We've almost closed the deal. Looking at a cop! You hold them off. You can walk out. Pois! They're almost Juokse sä vaan Rudi. Me hoidetaan. kill the last cop standing. Ammu! Vittu! Samalla lailla, samat paikat. Vai onko teillä muutoksia? Ideoita? Ei oo. Ei kait. Sitten vaan Se rediksi. snipu varmaan poimii tosta, jos mä menen tohon samaan. No, kato. Hiukan soveltaa. Sovellat sinne kohdalla. For me to be able to negotiate your escape, you've got to Mennään Rudi autolle. away from the hostages. Far away. Tai siis bensikseen siis, sori. Vittu itekin jos sekas. Ovi Pentiksen auki. ovi on sitten auki. Kato sä sinne päin, mä katon tänne päin. Joku itti. Oman. Right here! Frag going out! Älkää kuolkoon nyt. Snipu! Ei kuollut. This guy's not On going tehty anywhere. paljon lämmää. Siinä on se helppo granaatti tossa ylös. Vää? Here's a Se on se helppo granaatti nyt yhdelle. Mä koitin, mä en saanut sitä. Oli lähellä. Vittu, sit mä sain sen. Hyvä. Kaksi siellä sun puolella. Joo, niin on. No molemmat siellä tallikivellä nyt jätkät. Tallikivellä molemmat äijät. Rudi valmiina flänkkäämään nyt. Sniper on vees. Se on entinen. Yksi enää, nyt vittu. Someone, do me the honor of putting it Joo, tallikin vielä. Flänkätään. Onko spotissa vielä? Älkää nyt. Joutui tallikivelle. Älkää nyt. Eikö isolle kivelle, anteeksi? Isolle takana. En lähde haastaa. Toi mut 18. Nyt vittu! Vittu se oli helppo. Miten te voitte kuolla siihen? Molemmat ampu. 6-9 jätkät. Voidaanko me nousta? Voidaan. Kyllä. Kaikki on mahdollista. Voidaanko me nousta, Antti? Voidaan, vittu.
Anttiko luovutti? En luovuttanut. Nyt vittu sitten mennään. Nyt, noniin. Saatana, täysiä päin. Mut ei taktiikan mukaisesti, vaan puolustetaan. Mut sillä lailla vittu, nyt vittu hoidetaan tää homma kotiin. Perkelee. Mennään. Mennäänkö taas bensikselle? Kyllä mennään vittu. Mä sain niin helposti tosta kiusattua nyt paskahousuja, ettei mitään rajaa. Joo, no nyt kun sä kiusaat Ne niitä menee sieltä, isoon niin mun kiveen jää taas. tilaa taas. Muistakaa, että meillä on vielä varaa voittoon, mut sit kun ne tekee yhdenkin nyt, niin se on tasapeli ainoa mahdollisuus. Se on teistä kiinni, miten pelataan tää homma. Musta otettu sitä Anttis, mikä toi spotti? Smokettaa. Smoke. Varmaan tulee heti hakee sitä, mikä Rudi sua. Rudi, joo. Tulee granaatti. Ampu mut, jätkää tuli ampuu mut. Joo. Kesken liikkuu yksi. Yksi pois. Ei, tuli vissiin midi, mä en oo ihan varma. Kuuli ääniä. Joo, midillä. Siellä bensiksen takana. En tiedä mistä. Midissä. Kuuluu taas kipinää vittu tossa vieressä. Ihan mun vieressä näyskä. Yksi meni sinne. Minus yksi isolta kiveltä. Se on mun vieressä jätkä, ette sä nää! Vittu! Yksi on Ei, tallikivellä. sieltä tuli Hossutalosta. Kakkosen sisällä yksi äijä. Ei. Hostage is on the move. Kill his escort. Se liikkuu. Se on pakko mennä, se on pakko mennä. Se on menee, se juoksee. Ei. Nopeammin vaan kans näyskä sitten noita valoja päälle, et jos sä nyt heitit sen granaatin siihen, minkä mä odotin, että sä heität kauan, niin vähän nopeutta, muuten ihan ok. Eikö? Juu. Yes. Sitten, ei muuta kuin loppuun asti vaan vedetään. Nyt on aika soveltaa, jos sovelletaan. Vittu, meneekö täysiä päin vaan vasemmalta? Kyllä. Mennään. Täysiä päin kaikki vasemmalta vittu. Joo, ui. Tulkaa vasemmalle puolelle. Granaatti jokaiselle vittu. Hei, kuka siellä nyt on yksin siellä vitun kakkosen puolella? Sit mennään. Naatittakaa sitä keskikohtaa ihan vitusti sitten, valmiina tulittamaan. Don't have any leverage, and negotiation is the art of leverage. Otti spotin musta. Fucking take that! Here comes the grenade! Äijä päivää, ne menee sekaisin nyt. Tipuin. Mutta tapatti keskeltä taas. Joo, tuli käsittää. Antti! Sai sen tästä keskeltä. Se me vieressä on yksi. Terve. Hyvä. Ei muuta kuin samat lukemat kuin viimeksi. Jees.